Moro! Kun joku lähtee töistä eläkkeelle tai toisen työnantajan palvelukseen, joku joutuu pitämään puheen tapahtuman kunniaksi. Jopen sivupersona kertoo, kuinka mukavaa vuosia aikana on ollut. Mutta miksi joku toinen pitää puheen? Joku, joka ei sitä edes haluaisi pitää. Ehkä olisi parempi, että henkilö itse pitäisi puheen tai ainakin kirjoittaisi sen. Mä kirjoitin itselleni jäähyväispuheen. Kuuntele se. Aihe on varmasti monelle teistä tuttu. Ketkä teistä on olleet töissä? Rohkeasti viittauksia aika monta. Joo, siis ihan oikeassa hommissa, ei missään valtiolla. No ei kovin moni sittenkään niin. Mutta mäpä olin ihan hetken aikaa oikeassa töissä. Esikuvani oli tällainen Homer Simpson. Kehitin samanlaisen kampauksen ja mahaa. Oli onnesta soikeena. Pääsin Olkiluoto 3 sektorille F-turvallisuusinsinööriksi. Töissä syöttiin donitsia ja poikien kanssa oli mukavaa ainakin töiden jälkeen pikkutunneille saakka. Muuten meni hyvin, mutta sitten johtaja, ihan mistä Burnsin näköinen kukkakeppi, alkoi kysellä turvallisuussuunnitelmani perään. Suunnitelmassa oli kyrillisiä kirjaimia, eihän minä osannut kertoa, mitä mikäkin tekstinpätkä tarkoitti. Pakko oli lopulta myöntää, että joo, suunnitelma on Venäjältä. Yhdessä valtioyhtiöstä sain sen. Meidän oma Mr. Burns, hänen naama loisti ensin punaisena, sitten vihreänä kuin radioaktiivinen uraani kesken hurima alkemireaktio ja hän huusi. Ostitko sinä Saamarin Pelle nämä suunnitelmat Venäjältä? Mä katsoin häntä hölmistyneenä ja vastasi. Kuka väitti, että ostin? No, ura oikeassa töissä päättyi siihen. Jäi mieleen Homer Simpsonin sanat, yritä parhaasi ja epäonnistu surkeasti. Opetus, älä koskaan yritä. Niinpä ymmärsin lähteä valtiolle. Siellä kansainväliset suhteet ovat arvossa, eikä ketään kiinnosta, mistä tulos on saatu, kunhan tulosta tulee. Ja tutkimuksen kieli ei ole suomi, joten muutama vieraskielinen merkki kertoo vaan kansainvälistä suhteista ja tutkimuksen korkeasta tasosta. Tutkimusmaailmassa uskotaan kovasti tekoälyyn ja big dataan. Jos tekoälyn kehitys ei hämmästytä, katso työpaikoilla esiintyvää biologisen älyn logiikkaa. Se ei lakkaa hämmentämästä. Ja big dataa uskotaan. Jokainen peukuttaa sen puolesta. Jokainen omalla kielellään. Oletteko koskaan lukeneet Asterix ja Papyrus-sarjakuvaa? Siellä on henkilö, jonka nimi on Big Data. Oliko hän tutkija? Ei. Hän oli haamukirjoittaja. Aina kun joku peukuttaa Big Dataa, heti Venäjälle ostoksille. Hyviä kirjoituksia halvalla, kunhan vaan maksa kestää. Niin, söikö ne Asterixin tekijät villisikö he juovat viiniä, vai olivatko he älyllisesti humalassa? Tarina ei kerro, mutta ainakin he kuvaavat lihavien miesten solidaarisuutta tosi hyvin. Ja Obelix on tällaisten miesten jumala. Ja luontodokumentissa kerrotaan, minkälaisia on luonnonlait. Eli kuinka urosten elämä on kivaa, saa nukkua ja syödä lihaa. Mitäs muuta Obelix teki? No ei kai mitään muuta. Nämä solidaariset miehet eivät ikinä myöhästy lounastauolta. Mutta auta armias, kun velvollisuuden vellikello kilkattaa klinglong on ihan kurja jokainen kuuluuko jotain, no ei kuulu, aina maha vähän kurnia, pari donitsia välipalakka, kaikki on taas hyvin. Kun valtiolla joku henkilö lupaa, pistämme parhaan miehen asialle, niin totta tosiaan, huomatkaa sanavalinta mies eikä henkilö. Älkää siis kivittäkö, tämän kertoo eräs nainen 15 vuotta sitten, hän siis sanoi, lupaamme pistää parhaan miehen asialle. Ai niin, paras mies kuoli 70-luvulla. Ja valitettavasti tämä tarina on totta. No, mäkin otin silloin laatikosta donitsin, vähän ääni hipsi omaa työhuoneeseen syömään sitä ja kaikki oli hyvin. Maha ei enää kurninut. Mikä on kyvykkyyden huipentuma näillä solidaarisilla miehillä? Normaalisuus. Huippujahan meillä on täten 13 tusinassa. Teemme myös huippututkimusta. Jokainen tekee sitä, mitä osaa parhaiten, eli ei mitään. Tekeminen mitataan joka vuosi ja se on vuoden kohokohta. Muistan, kun kerran jännitin oikein kovasti ennen kehityskeskustelua, käsi ihan täris. Tuleekohan nyt ennätys? Varmaan tulee, ehkä tulee. Ja keskustelu aluksi esihenkilö huomattaa nyt sanavalinta. Henkilö eikä mies. Kysehän ei ollut
tietynlaiseen solidaariseen kerhoon kuuluvista henkilöistä, vaan niitä mä esihenkilö aloitti keskustelun sanoin. Sinä, veltto, alisuoriutuva, saamaton, toistaitoinen, hyödytön tumpelo. Mä olin harmissani. Ei tullut ennätystä. Vain 6 haukkumaa sanaa. Kai tulokseni oli sen verran heikko, ettei suoritus ohannut kenenkään toisen palkankorotusta. No, näitä sattuu. Työnteko valtiolla on eräänlaista teatteria. Älä ymmärrä väärin. Ei teatterissa ole mitään pahaa, ainakaan nukketeatterissa. Joku pitelee naruja kädessä ja nuket levittelee käsiä ja nämä nuket ohjailee pienempiä nukkeja, jotka levittelee pienempiä käsiä. Hienoa taidetta. Nukketeatteri on teatterikolmio yksi kulma. 2 muuta on vieläkin hienompaa taidetta. Peruna ja Jumala. No joo, valtiotutkimuslaitoksessa tekeminen on vaikeaa. Toivo Särkä elokuvassa vuodelta 1939 sitä kuvataan osuvasti. Se on veden kantamista seulalla. Vettä vaan seulan päälle ja matkaa hyvää tulee. Hiukan vuottaa, housut kastuu, joo. Tutkimushommissa pitää olla myös tarkkana. Suomessa valtion tutkimuslaitokset ovat ministeriöiden alaisia ja ministeriöiden huipulla on ministeri. Pakko oli kerran kysyä silloiselta ministeri Lintilältä, kuinka tarkkana pitää olla. Onko oltava yhtä tarkkana kuin pärekaton kulutuksessa vai kuin WhatsAppin käytössä kännissä? No en saanut vastausta. Miten kukaan luulee tavallisen virkamiehen tietävän, kuinka tarkkana on oltava, kun isot pomot eivät kerro sitä hänelle? Sapettaa vieläkin tämä epätarkkuus tarkkuuskriteereissä. Meidän organisaatiolla ei ole vielä omaa liputuspäivää. Sellainen pitäisi olla ja ajattelin ehdottaa, että ystävänpäivä olisi sopiva. Näin nyt sillä, että meidän organisaatio olisi erityisesti asiakasystävällinen tai muutenkaan täällä olisi ystävällisiä sieluja. Mutta ystävänpäivä, se on hyvä, koska sitä vietettiin Roomassa Luperkus Jumalan kunniaksi. Tämä Jumalahan piti sudet loitolla ihmisten ja karjan kimpusta. Ja nyt kun Suomen hallitus ei anna lahjoja Luperkukselle entiseen malliin ainakaan, niin ei näy hymynaamoja ihmisten ja karjan keskuudessa. En tiedä, haittaako se ketään. Mutta valtiollahan on 3 peruspilaria. Meillä on se tarkkuus ja vaikeus ja sitten on vielä säästäminen. Kun aikoinaan säästettiin siivouksessa, lattiat ei kiilelleet. Ehkä päättäjät ymmärsivät väärin vanhan maatalouteen liittyvän sananlaskun sontaset nurkat, viljaset paikat. Joo. Ja meillähän nyt ei ole pelkästään tällaista maatalousosaamista ja maataloustekemistä, vaan paljon muutakin, esimerkiksi metsätekemistä. Sitä löytyy ihan joka tutkimusalalta. Tosi moni vetelee hirsiä työaikana, tosi hienoa. No joo, olipa nyt vähän hiukan masentavaa, jos olisin lintu, karkasin häkistä ja lentäisin katsoa tuulettimeen. Hienosti sulat lentelis ympäri huonetta matemaattisen ei-lineaarisen dynaamisen kaosmallin mukaisesti. Ihan täysin samaa mallia sovelletaan metsään, peltokasveihin, turvemaihin, kaloihin, riistaihin. Malli ennustaa, missä kaikkia näitä esiintyy Suomessa ja joka kerta malli ennustaa niitä esiintyvän paikoissa, missä niitä ei kuitenkaan esiinny. Ainakaan mä en ole koskaan pystynyt rakentamaan näitä malleja, huonompia malleja, että se rima on oikealla korkeudella. Joo, mutta ennen kuin te nyt huudatte mulle eläköitä, niin pikkuinen knoppikysymys tai tieto. Mitä ero on peräkylän valinnalla ja tutkimusorganisaatiossa? Peräkylän valinnassa hyllyttäjäuralla voi edetä. Okei, mutta tässä oli mun tarina ja kiitos nyt kun te 3 eläköitä huudatte minulle ja ilmaa heitätte ja vielä 2 otatte kiinnikin. Jeps, kiitos ja näkemiin.